Herra jästä, se talo kirkasta. Ei siellä ollut mitään lehteä. No kyllä siellä pitäisi olla lehteä. Onko sun postilaatikko se, missä on nimeä? No postilaatikko on se, mikä on valkoinen. No siinä oli vain kaksi postilaatikkoa. Niin. Ai se on sun postilaatikko. Niin. Mä... Siinä on kaksi taloa tässä kadulla, niin eikä siinä kolmatta postilaatikkoa. No kun miksi sulla on jonkun toisen nimi postilaatikossa? Annahan vuokunnan. Aha, no. Jaa, mä menen uudestaan hakemaan postia. No niin. Siis jos mä näin surkeen hakemaan postia, puolet toisesta lehdestäkin jää tonne postilaatikkoon. Musta ei oo mihinkään! Ei kulttuuriosaa toisessa lehdessä. Ei oo. Nimetään sinun asenteen näihin kaikkiin hommiin. Se on minun, minä haluan sen heti nyt tähän. Heti. Heti tänne se. Soittakaa vaikka poliisia. Pelastushelikopteri, mä haluan minun kulttuurilehden. Ei vitsi. Pitäisikö ostaa Suurströmmingiä ja maistaa? Olisiko hauska video? Laita kommentti alle, jos pitäisi tehdä semmonen video. Kaikki on minun puolesta ihan hyviä. Ok. Musta tuntuu, että se on ollut ongelma alusta lähtien. Se on ehkä sinulla henkilökohtainen asia, minkä takia sinä et uskallut minun luottaa, että onko se luottamus ja rikkonut sitten omalla toiminnalla vai mistä se kumpuu, mutta minusta se ei ainakaan ole. Älä sano asioita, joita et tarkoita. Mut ei, tuu sit kotiin tehdä jotain ruokaa yhdessä ja mennään saunaan. Alo? No niin, moikka mulle. Moikka. En tiedä, miksi kaikki aina niin saakeli vaikeeta. Kun mä en tiedä, onko oikeasti mulla jossain niinku ymmärryksessä vikaa. Mä en niinku ymmärrä. On niin helppo sanoa, että toinen tekee sitä ja tätä ja tätä ja on sellainen ja tämmönen ja tommonen, mut kai mullakin joku rooli siinä asiassa on. Voi helvetti. Mä otan vähän vitamiineja, niin mun olo tuntuu heti paljon terveellisemmältä. Mikä toi on? Tämmönen kaappi. Ihanat lattiat. No, netkeen voi purkaa ihan velotuksi. Okei, no jos on sitä mieltä, ettei jo. Ei tarvitse. Kyllä nyt on terveellinen olo. Ai mä nautin niin paljon tästä, että aurinko paistaa ja linnut laulaa. Ihanaa. Siis mulla on pesukone tuolla auton takakontissa. Mä ostin sen 20 eurolla Karille lahjaksi. Astian pesukone siis. Ja... Ei oo mikään uusi, kun maksoi 20 euroa, mut se on nyt ollut 2 päivää tuolla. Nyt se on ehkä pakko ottaa pois sieltä. Mä en tiedä, jaksakohan mä kantaa tän, jos mä... No ei tää nyt niin kauheasti paina. Mistä helikotista mä saan? Treenaamaan nyt siis. Auton kello on vieläkin väärässä ajassa ja mä en tiedä miten tätä saa muutettua. Tän mukaan kello on nyt 11.36, vaikka se on oikeesti 12.36. Tiesittekö muuten, että mä oon ihan tosi hyvä peruuttamaan? Mä osaan myös peruuttaa kärrin kanssa. Meillä meni taas parisuhteessa ihan hyvin tässä muutama päivä. Meillähän ei siis ylipäätänsä onnistu yhtään mikään, ei edes eroaminen, koska nyt näköjään taas ollaan vähän niinku palattu silleen yhteen. Mutta ollaan puhuttu asioita silleen, että koittaa antaa toiselle enemmän tilaa olla sellainen kuin on ja no, ymmärrystä molemmin puolin, koska ollaan tavallaan kaksi tosi erilaista ihmistä ja molemmilla on omat haasteet elämässä, tietysti oma menneisyys, historia, mikä aina vaikuttaa ja painaa siellä ihmisessä. Joo, ihan perusjuttuja. Enkä usko, että kenenkään suhde olisi aivan täysin ongelmaton ja ei olisi riitoja. Onko se sitten parisuhde ollenkaan, jos siinä ei ole koskaan minkäännäköisiä erimielisyyksiä tai ongelmia? Tai onko sellaisia oikeasti olemassa? On se helppo sanoa, mutta kukaan ei sitten taas tiedä, mitä se todellisuudessa on. Tosi monella ihmisellä on mielipide siitä, että eroa vaan ja lopeta toi ja älä mene enää sinne ja tänne ja anna olla ja nönnönnö.
Mut sit taas ite henkilökohtaisesti käyn niitä kaikkia asioita läpi ja on siinä ja keskustelee toisen ihmisen kanssa ja sopii ja haluu luottaa ja ei se ole niin yksinkertaista. Ihmissuhteet on ihan sairaan monimutkaisia. Ihan sairaan ärsyttävää, miksi elämä on niin monimutkaista. Koska se on elämää. Ja totta kai näitä, mitä mäkin kerron täällä, niin pitää tarkastella kriittisesti ja ajatella, että siinä on vaan 50% tarinasta. Se on vaan mun näkemys, mun kokemus. Ja siihen vaikuttaa se, että millainen mä oon ihmisenä. Totta kaihan mä kerron tarinasta sellaisen version, joka tekee musta vähän paremman ihmisen ihan jo senkin takia, että se tuntuu minusta paremmalta olla parempi ihminen. Enkä siis tässä tapauksessa tietenkään tarkoita mitään toisen ihmisen mustamaalaamista tai että nostasin itten jotenkin ylettömästi jalustalle, mut tiedätte varmaan mitä tarkoitan. Koska se, että jos mä jatkuvasti mietin, että mikä musta on vikana ja mitä mä oon tehnyt väärin, tai perhana, että se syö ihmistä. Jos sä aina vaan mietit sitä, että mikä sus on koko ajan vikana, niin sä et löydä itsestäsi mitään muuta kuin vikaa. Ja mä oon aika sellainen ihminen, valitettavasti. Mä oon hirveen kiltti, mä oon hirveen myötätuntoinen. Niin, no, mä oon tosi kiltti ihminen. Se on vahvuus ja se on heikkous. Ai, nyt se soittaa. Mä en tiedä, onko sit video, niin tää materiaali tulee, kun saa se siitä varmaan jotain. Saan mä siitä. Amen. Joo. Joo. Moi. Niin, mitä oli sanomassa, että siinä kun tunteet kuumenee ja molemmat on vähän sellaista räjähtävää tyyppiä tässä hermojen menetyksessä, voitte vaan kuvitella millaista se on. Et monesta ihan pikkuasiastakin saadaan ihan hirveä asia, kun lähtee vähän lumipalloefektin pyörimään koko homma. Niin kenen vika se sitten on? Kuin paljon niinku kyse on siitä, että meistä ei kumpikaan osaa käyttäytyä, ja kuinka paljon kyse on siitä, että se on vain osa meidän persoonallisuutta? En tiedä. Mut sit on ihan oikeesti niin paljon niitä hyviäkin hetkiä. On syytä, minkä takia mä ton ihmisen kanssa oon. Mulla on myös hyvä olla. Saan myös välillä ymmärrystä siihen, millainen oon. Ja toinen ottaa tosi paljon huomiota asioissa, että millainen mä oon ja miten reagoin tiettyihin juttuihin. Ja sellaista ymmärrystä, mitä taas en ehkä aikaisemmin ole saanut tai mitä en ylipäänsä muilta ihmisiltä saa, että olikohan toi iskä joka ajan vastaan. Saattaa olla. Niin, no joo, esimerkiksi tuossa tilanteessa mä oon hirveen häsillä, mulla on vaikea keskittyä asioihin, mulla on monta rautaa tulessa ja niin kuin Kari sanoi, mä oon höseltäjä. Ja se on, tuntuu hyvältä, että joku ymmärtää, että mä oon höseltäjä. Ja antaa mun olla sellainen kuin mä oon. Mut joo. Ihan sika monimutkaisia asioita. Te ette varmaan tajua yhtään mitään tästä mun selityksestä ja en mä tiedä, oliko tästä ylipäätänsä edes päätä ja häntää. En jaksa mennä asioiden yksityiskohtiin, koska tää nyt oli vaan tämmöistä yleistä pölinää parisuhteesta, mut niin. En mä tiedä, mitä järkeä tässä on. Joo. Moi, pakko vähän kysyä, miten sieltä otit ton pesukoneen tuolta alas? Nostin. No, se näyttäis vähän siltä, että sitä on nostettu vähän ala- ja yläpuolelta ja puoleltu tonne lumeen. Ei oo puoteltu lumea. Se on ihan luminen joka paikasta. No kyllä se vähän piti käyttää maa sitä, että jakson kantaa. No, ei, no ei mitään, jos toimin. Niin. Joo. No niin. No. Juu, moi. Kun mulla on ollut vaikeet hetkiä, pahoja riitoja ja en oo saanut sellaista kohtelua itselleni, mitä olisin ehkä niinku ansainnut. Ja oon antanut itsekin siitä totta kai takaisin, oon puolustanut itteeni ja sitten kun ihmiset neuvoo ja sanoo ja haluaa mun parasta ja että lopeta ja älä tee sitä ja tätä ja tota. Ja sitten kun mä teenkin jonkun toisen ratkaisun, mikä itsestä tuntuu järkevältä ja hyvältä ja siinä tilanteessa parhaalta, niin musta tuntuu, että mä oon sit niinku pettänyt kaikkien muiden ihmisten luottamuksen ja sit tulee taas tää, että no älä nyt sitten valita, kun teet jotenkin toisin, mitä sulle sanottiin. No en valitakaan, mut sit musta tuntuu, että ihmiset pitää mua jotenkin tyhmänä ja jotenkin hirveen vaikea sanoa ihmisille asioita nyt mun elämästä tai yhtään mistään, koska tuntuu, että kaikki on tavallaan minun vika, minun syy. Mä oon syy kaikkiin vaikeuksiin, mitä mulla on elämässä, koska oon tämmönen tyhmää kiltti. Sit se on vähän kääntynyt sisäänpäin tavallaan, tai silleen. Mä en tiedä, tajutteko te yhtään, mitä mä tarkoitan, mut pakko purkaa ja kertoa näitä johonkin. Mä oon vaan niin sairaan kiltti, aina kaikille.
paitsi itselleni ehkä. Varmaan rikoin sen 20 euron pesukoneenkin nyt, kun on niin paska ihmisenä, mutta... No joo, ei muuta kuin reenaamaan. Mun pitää näyttää teille yksi juttu, mitä mulle kävi eilen, kun oli kyyhkypäivä. Lämmittely tehty ja pakko kertoa teille näistä mun lempireenihousuista. Siis mä oon ostanut nää vuonna 2018 ja nyt on vuosi 2023. Eli nää on aika vanhat. Nää on ihan sikareikäiset. Mut on vaan ihan tosi hyvät jalassa. Paitsi eilen näistä löytyi ominaisuus, jota ei aikaisemmin ole ollut. Nää on ihan ok jalas, vaikka nää onkin vähän semmoset lörpsähtäneet. Mut ei juma. Eilen oli siis kyykkypäivä ja mun kyykkäminenhän eilen siis näytti tältä. Mulla oli ilmeisesti väärä alushousuvalinta, koska joka kerta kun mä kyykkäsin ja nousin ylös, housut meni tonne niinku persvakoon. Ja se, että sun persvako menee asioita ilman, että sä oot niin toivonut, niin se ei oo koskaan hirveen kivaa, vaikka ne olisi vaan housut. Mut silti. Niinku oikeesti. Oispa silloin tajunnut joskus ostaa kahdet tämmöset samanlaiset. Musta tuntuu, että kaikki ne mitä mä oon ostanut näiden jälkeen, niin niissä on liian korkea vyötärys, ne vähän kiristää. Ne ei vaan oo niin hyvät jalassa kuin nää. Nää on sopivan pehmeen tuntuset. Ja tiedättekö, nää maksu vissiin 7 €. Nää on ostettu Espanjasta Decathlonista, joten en pääse ihan tosta noin vaan sinne ostoksillekaan nyt. Suositelkaa reenihousuja, jotka tuntuu, että ei oo housuja ollenkaan. Mitkä ei kiristä, tai missä on liian korkea vyötärö, ja ne on tarpeeksi semmoset pehmeet, eikä semmoset niinku... No semmoista kiiltävää... Mä en tykkää semmoista kiiltävästä muovisen tuntusesta. Ehkä ihan niinku puuvillat rikoot ois kans hyvät. Mä oon aika herkkä kaikille materiaaleille ja miltä asiat tuntuu. Mä ajattelin tänään tehdä tämmösen, eli EMOM. Every minute, ja sit mä en tiedä mitä toi tarkoittaa. 36 minuuttia. 8-12 kaloria soutuu. Sit seuraava minuutti 8-14 burbeeta, 6-12 kaloria assaultbikella ja 20-50 tuplahyppy. Tänään on kyllä semmonen päivä, että todellakin tee vaan noin minimit. Mä haluan semmosen hyvän hiennyt pintaa, mut ei mitään liian rankkaa meininkiä. Ei semmoset mä ihan loppu. Mut katsotaan mikä fiilis. Hetkonen, tosta muuten puuttuu yksi juttu. Ihan varmasti siinä oli vielä boksihyppyjä. Oho, joo. No niin, ja tuo on muuten lepo. No se oli eka kierros. Viimeinen kierros ihan just. Tää oli kyllä ihan hirveä. Auto on ihan lämmin, kun tänne on paistanut aurinko. Nyt sovitaan pleille ja etsimään jotain ruokaa ja sit mummille. Pitkästä aikaa. Ai niin, täällä on tavarat siirtynyt viime kerran jälkeen, kun... Ja täällä on käynyt kosteusmittaja. Ai, hän on jättänyt käyntikortinkin. Kiitos Ilpolle, että olet käynyt mittaamassa kosteuden. Kun vahinko yllättää, tää pitää säilyttää. Tai ei ehkä tarvitse säilyttää, koska eihän mulle toista kertaa tämmöstä vesivahinkoa sitten käy. No mistä sitä oikeasti aina tietää, mitä sattuu. Kaikki on mahdollista. Sitten mä kävin kaupassa ostaa lihakaalilaatikkoa. Kaalilaatikko on mun lempiruokaa, vaikka tää kaupan kaalilaatikko on kyllä tosi mautonta mun mielestä. Mut... No tää käy nyt paremman puutteessa, jotain se on ihmisen syötävä.
Ja etenkin minun, koska mä syön ihan liian vähän siihen nähden, miten kuluta energiaa kaiken maailman turhuuksiin. Ja reenaamiseen tietysti. Tässä on jotenkin kaali ihan liian pientä ja en mä tiedä. Kaalia pitäisi olla enemmän. Mut mikä niinku on sit sellainen normaali parisuhde? Mä oon ajatellut sen niin, että parisuhteessa tärkeintä on, että molempien tarpeet täyttyy. Ettei tarvitse niinku valita, että parisuhde tai oma elämä. Vaan että sulla on oma elämä ja parisuhde. Ja molemmat ehkä liittyy toisiin, tai ne voi olla vähän erillään, jos haluaa. Tai en mä tiedä, mikä kellekin parhaiten sopii. Se, ettei kukaan tuntisi elämässään sitä, että jää jonkun asian takia paitsi jostakin. Mulla on, tää on nyt niinku mun kolmas parisuhde, sellainen vakavasti otettava. Koska silloin, kun mä olin nuorempi, niin oli ihan tosi vaikea löytää ihmistä, joka ihan oikeasti haluaisi olla mun kanssa. Mulla oli ihan tosi huono itsetunto. Mä en itse oikein uskaltanut tavata ketään tai yrittää mitään. Koska jos yritin, niin yleensä mut aina sitten jätettiin. Ja mietin ihan hirveästi, että mikä musta on niinku vikana. Että miksi mun parisuhteet ei vaan niinku onnistu. Että jotainhan mä teen kai väärin. Tai että musta on pakko olla jotain vikaa, kun tuntuu, ettei kelpaa yhtään kellekään. En ole keksinyt mitään sellaista yksittäistä toimintatapaa, joka mulla niinku toistus. Ehkä se, että mä mietin, että mikä musta on vikana. Ehkä se. Mut mun haave esimerkiksi teini-ikäisen oli se, että löytäisin itselleni jonkun miehen, otettais asuntolaina, käytäis normaalisti töissä, saatais lapsia. Ei mitään ihmeellistä elämää, ei tavallista arkielämää. Mut koskaan mulla ei ollut sellaiseen elämään mitenkään mahdollisuutta. En mä voi alkaa elää asuntolaina perhe-elämää yksin, kun ei ole niinku kumppania. En mä voi saada lapsia nuorena, jos ei ole kumppania. Jälkeenpäin on harvittanut ihan hirveesti, että en esimerkiksi ole saanut lapsia nuorena. Tai kun on tullut kommentteja YouTubessa, että voisit jo asettua pikkuhiljaa aloilleen. No mä en ole mitään muuta ollut kuin aloillani ja toivonut, että elämä veisi sinne suuntaan, että helppo aina ulkopuolella arvostella. Ihan saakeli helppo aina ulkopuolelta arvostella. Koska ei ole ollut sellaista vakaata tavallista parisuhdetta ja mahdollisuutta pere-elämään, niin oon sitten tehnyt kaikkea muuta. Hittoonko sitä jää kotiin itkemään asiaa, eikä se voi sitä paitsi kotoa tule kukaan hakemaankaan. Ja jotain siinä pitää niinku sitten elämällä tehdä, että on hyvä olla ja olisi onnellinen. Mut joo, oon hyvin hämmentynyt tästä elämästä välillä, kun en tiedä missä asiassa on oikeassa, missä on väärässä, missä en ymmärrä itseäni, missä en ymmärrä toista. En tosiaan tiedä, mitä pitäisi aina tehdä. Koittaa vaan elämää eteenpäin ja tehdä sellaisia asioita, jotka tekee onnelliseksi ja iloiseksi. Ja helvetti, antakaa nyt jotain elämäohjeita mulle, miten elämää pitää elää ja miten niinku, mitä mä teen mun elämässä. Totta kai se taas ulkopuolelta näyttää ihan erilaiselle, miten mä asiat tunnen ja koen ja mitä kaikkea mulla oikeasti tässä ympärillä on verrattuna siihen, mitä mä näytän teille. Saatana sentään. No ihan sama. Mä lupasin mummille ja mun tädille, että mä oon ennen 4 siellä ja kello on nyt 3:45. Hyvää ajanhallintaa taas, Laura. Ei muahan minkään. Lupasin vie myöskin pullaa. Musta tuntuu, että ne on kyllä juonut jo päiväkahvit, mut vienpä nyt kuitenkin pullaa. Enkä äsken laittanut auto-ovia lukkoon, niin melkein on hätäännyt, että oottais kukaan on varastanut tätä pullaa. Mummilla on täällä siis tää keittiöremppa talolaajennusjuttu menossa. Et mummi on nykyään ihan 2020-luvulla, että vesi tulee sisälle ja silloin on sisävessa. Ja tää kaikki on siis ollut mahdollista vasta papan poismenon jälkeen, koska papan mielestä missään ei ollut mitään vikaa. Ja jos pappa sanoo jotain, niin sit tehdään silleen niin kuin meidän pappa sanoo. Joo. No, mulle taas pappa oli ihan tosi hyvä pappa. Se oli hauska. Ja välillä se jakso leikkiä ja pelleillä. Niin kaukas nyt jakso. Ja aina se jutteli munkaan. Ja silleen paljon hyviä muistoja, mut no, ehkä ihan kaikille perheenjäsenille se ei sit ollut niin ihana ja hyvä. Mut semmoista se on. Perhesuhteetkin kun on niin monimutkaisia ja monitasoisia. Ai mikä tuo uunikin homma? No just se sanoi. Niin, niin sä... Niin mä sanoin, että tuota, miten se tuolla ei ole, niin sanoin. No ää vaan sille sanoi, ei se on niin nuuka, että se katsoi, niin mä ajattelin, että oissa se pitää suoraksi tehdä silloin. Niin. Se on vaan sen pelkä... Katoa täällä vaan. Mitä? Katto. Semmonen röpelöinen ja romaa kuin mikään. Mä otin sit jo
syystin ja sit mie viiseltään maalasin. Mä tehän tuollaista katon mykkä. Sauna siinä ja... No, tässä on nyt mummin uusi eteine. Kodinhoitohuone. Ja suihku ja sauna. Ja vessa. Sain oltava ja asuttava. Mä sanon, että no, jos minun niinku kuntoo tällä, niin mä sanon. Oli kyllä tosi kiva käydä taas pitkästä aikaa mummilla ja jutella kaikista maailman asioista. Se on kuitenkin mulle tosi tärkeä ihminen. Mä tulin nyt käymään vielä tässä kotona. Pitää kastella kaikki mun huonekasvit. Nää voi aika hyvin tällä hetkellä, että hienosti kasvaa ja tekee kaikki uutta. Nyt nää näyttää vähän nuupahtaneille, kun ne on janosia, mut... Mä oon etenkin tästä rönsyliljasta tosi ylpeä, kun... Siinä oli vaan yksi pien vihreä ja nyt siinä on jo näin monta. Tää on kyllä kunnon selviytyjä kasvi, että tosi helppohoitonen. Samoin kuin kultaköynnös, joka näyttää kyllä ihan hirveelle, mut toinen tosi helppohoitonen kasvi. Mä lähden palauttaa nyt iskelle ton lapion ja vasaran. Nyt tuli mieleen. Nyt se on tehtävä heti tai muuten mä en palauta näitä koskaan. Mä tajusin sellaisen asian, että... Kesä on tulossa ja kohta pääsee taas poimimaan mustikoita, aivan ihanaa. Mut kun mä en oo syönyt edellisiäkään mustikoita, en viime vuoden, enkä sitä edellisen kesän mustikoita. Et kohta tursua kyllä pakasti. Nyt pitäis äkkiä tehdä mustikoista hirveästi kaikkea. Niin mitähän kaikkeen tekis? Alaks mä nyt joka päivä vetää jotain mustikkakeittoa? Jotenkin rapistoi pussi nyt pikkasen uhkaavasti. No joo, täällähän nää mustikat. Vaatepussissa ja autossa. Ei vitsi. Ihan oikeesti nyt. Miten tälleen käy? Mustikka on siis siitä kiva, että jos siitä jää jälki johonkin, niin se ei muuten sitten lähde millään pois. Onneksi nyt on vaan mustat nahkapenkit. Siis tää on ollut ihan tiivis ja kestänyt hyvin, niin miten ei voi nyt kestää? Menkö et sinne lattialle nyt? Onks mulla nyt käsissä mustikka? No on. Mun veli on ostanut uuden auton. Aikamoinen, etten sanois. Kuluttaa varmaan 100 litraa kilometrille. Kävin kaupassa ostaa vähän iltapalajuskaa, mut ootteko huomannut, että näissä on parantunut maku ihan sikana? Mä oon aina tykännyt näistä, mut nyt nää on jotenkin nykyään tosi hyviä. Paitsi mustat karkit ei oo hyviä. Oletko se isomman peilin? En tuonut, en muistanut. Se vissyy? En. Olisiko mun pitänyt tuo vissyy? Niin piti mä olin taas, mutta mä toin muovikasillisen mustikoita. Ootko iloinen? No. Näistä mustikoista. Näistä. Kiva. Hyvä, hyvä. I think he's getting into these kinds of houses. Sitten me käytiin saunassa ja tein vähän iltapalaa ja katsottiin telkkaria. Aika jees. Ei mulla muuta. Ei muuta kuin seuraaviin videoihin.